kalamaari, ekko, lapperme, suparomaana. Makkaroita, piirakoita, päälle voita, sitten kaikille nakit ja muusi. Bella, donna, mamma, mia, alli, metsit, sau, wow, Suomi, poika, siihen, että hei, kun keikun. Tupla, vodka, possu, vodka. Silakkalaatikkoa ajattelin tehdä. Joo, en ole pitkiä aikoja tehnytkään ja tässä on nyt silakkafilettä reilu puoli kiloa, josta tämä nyt sitten syntyi, mutta perunaita mä en nyt jaksa ruveta tässä viipaloimaan. Mä käytän nyt tätä perunasipulisekoitusta sitten ja tietysti siihen tulee sipulia lisäksi ja tilliä totta kai ja purjoa. Ja sitten mozzarella juustoraastetta. Kuorrutusjuusto tässä lukee, joo. Sellaista siihen pinnalle, mutta katsokas mitä täällä on. Avot. Siinä on sen verran läskiä, että silakkalaatikkohan kuuluu läski ehdottomasti, niin siitä kun viipaloi paloja sinne joukkoon, niin eiköhän tule melkoisen herkullista silakkalaatikkoa. Tämmösiä. Katsotaan miten tää edistyy. No juu, sit oikein kunnolla voidella vuokata sen ensin ja oli vähän aika uunistama, että tää voi oikein sulaa tässä, niin nyt se sitten voidellaan. No juu, se on nyt voideltu, niin laitetaan nyt ensimmäinen kerros tätä tähän ja sitten tietysti suolaa. Ja pippuria. Noin. Sitten pääsi jälleen levitetään silakoita ja läskiä. No niin, siinä on nyt silakat ensimmäinen kerros päällä ja sitten läskiä siihen sen päälle sitten taas. No niin. Täällä on nyt sitten läskit levitettynä tänne silakoiden päällä ja sittenpä siihen tuleekin sipulia. No niin. Tässä on nyt sitten sekä purjo että keltasipulia, niin siitäpähän nyt sitten tehdään seuraava kerros. Näin. Siinä on nyt sipulikerros ja sitten ei muuta vaan taas perunaa tänne. Kyllähän se siitä. Siitähän se nimenomaan, joo. Näin. Taas vähän suolaa sinne. Ja pippuria. Mihin vain se mylly onnistuin kadottamaan. Täällähän se. Näin. Ei kun siihen sitten taas silakkafilettä päällä ja näin tämä homma. Joo, siinä on nyt toinen kerros silakkaa. Mä pistän nyt nämä sipulit sitten tähän kohtaan. Vielä sitten päällimmäiseksi niin läskiä, niin siitä sitten irtoa mukavasti rasvaa tonne silakoiden päälle. Näin.
Semmonen olisi tällä kertaa tämä. No niin, ja sitten vielä reilusti tilliä, ja tässä on nyt tätä purjoa myöskin silputtuna, niin sitähän nyt sinne laitetaan sitten oikein vaan reilulla kädellä. Kaikki sinne vaan. Uuni 200 ja tämän nyt painellaan tänne vähän oikein kunnolla, niin näin. Sittenpä vielä kaiken krunna, tietysti kermaa, mitäs muutakaan. Oho, no niin, tämmöstä tämä tällä kertaa. No, siivotan kohta. Täällä on nyt toinen purkki vielä ja no, joskus niin hankalin, mä saadaan auki. No niin. Ollaan nyt vähän varovaisempi, ettei kaikki. Juu, justiinsa juu. No niin. No kun kerran siivoamaan aloitettiin, niin tehdään sitten oikein viimeisen päällä. Mutta tällainen no, niin. Sotkut on suurin piirtein siivottu, niin sitten enää kun lyvitetään juustorasta pinnalla. Tää tulee nyt niin pirun täyteen, mutta tää nyt kuuluu tähän variaation näköjään sitten. Joo. Tämä juustorasta tänne sitten vaan päälle kaikella kukkuraksi. Ja sitten mä lähtenkin tietysti seuraavaksi uuniin, että no niin. Se on siinä. No niin, tää ei nyt liity tuohon silakkalaatikkoon millään tavalla, mutta mä nyt nämä, täällä on näitä luita ja vähän lihaa siinä ympärillä, niin pistän kiehumaan tonne, saa seuraava kastikkeeseen johonkin, niin aivan mainion pohjan niistä, kun muutaman tunnin niitä tuolla keittää ja ottaa liemen talteen. Ei muuta kuin suolaa sinne ja pistää kokonaista pippuria ihan noin niin reilusti noin ja sitten tietysti vettä. Näin. Siinä on vettä nyt sitten, niin sehän nyt pistää, se saa olla ihan monta tuntia tossa, että pitäisikö sinne vähän laittaa sipulia. En mä laita tässä vaiheessa sipulia, niin se saa olla nyt ihan noin näissä. Siitä tehdään seuraavan kastikkeeseen pohja. No niin, tämä kiehuu täällä. Nyt ei muuta kuin ihan ykkösellä laitan tämä levy ja se saa jatkaa siellä muhimista ihan, en tiedä kuinka monta tuntia, mutta katsotaan sitten. Ja sopiva kanta ei tähän kattilla löydy, niin tämä on ennenkin toiminut hyvänä kantana, niin sehän on siinä sitten. Jatketaan. No niin, tämän näköistä tavaraa nyt tuli tällä kertaa uunista ulos. Joo.
se nestettä on runsaasti täälläkin. Joo. Tällaista tavaraa. Ei hatsumman näköistä. No niin, ei muuta kuin bon appetit ja moikka!